Tervetuloa tekemään kallioon uppoutumisen harjoitusta kanssani. Etsi itsellesi mieluinen kallio, jonka päälle haluat asettua tekemään tämän harjoituksen. Etsi sitten itsellesi hyvä asento kalliota vasten, istuen tai maaten. Voit myös sulkea silmäsi, jos se tuntuu hyvältä. Vie nyt huomiosi hengitykseesi ja anna sen virrata vapaana koko kehossasi. Voit antaa kehosi ja koko olemuksesi rentoutua jokaisella uloshengityksellä. Huomaa nyt kallio allasi ja anna koko painosi kalliolle ja tunne, kuinka kallio kannattelee sinua. Voit tuntea, kuinka uppoudut kallioon syvemmin jokaisella uloshengityksellä samalla, kun kehosi rentoutuu. Voit ajatella olevasi ikään kuin kallion syleilyssä. Voit ajatella, että aina sisään hengityksellä uppoudut syvemmälle kallioon ja ulos hengityksellä palaat kallion pinnalle. Sisään hengityksellä uppoudut kallioon ja ulos hengityksellä palaat kallion pinnalle. Voit hellittää ja päästää irti kaikesta muusta. Et tarvitse tässä hetkessä mitään tai ketään muuta. Voit antaa tämän hetken täysin itsellesi. Voit antaa jonkin itseäsi suuremman kannatella kehoasi. Ja voit jättää kaiken kallion kannateltavaksi. Kun olet valmis, voit palata tähän hetkeen ja avata silmäsi tietäen, että olet läsnä tässä hetkessä. Voit halutessasi vielä käydä itsesi läpi hennosti taputellen, jotta palaudut kunnolla läsnä olevaksi. Lopuksi voit kiittää itseäsi ja kalliota tästä harjoituksesta. Kiitos.